luonto on ollut hirveän läsnä koko elämässä. Se on niinku osa, tai oikeastaan se on elämäntapa. Mä oon IT-asiantuntijana Elenialla ja kumppaniyhteistyötä, projektien vetämistä, sitten ihan kaikkia sähköisiin palveluihin liittyviä asioita. Semmoinen joka paikan höylä, hyvässä ja pahassa. Elenialla ehkä parasta on ihmiset. Ihan sama kuinka paljon sä tekniikan kanssa pyörit, niin loppujen lopuksi tullaan aina siihen, että kysymys on ihmisistä. Mä oon hulluksi pelkästään niin paikallinen istuessa, että on pakko vaan päästä niin kanssakäymisiin ihmisten kanssa. Ja se, että kun on päivän aikana useammankin asian kanssa tekemisissä, eikä ole mitään semmoista yhtä tiettyä juttua, mihin sä vaan keskityt, niin pakko jollain tavalla saada ne ajatukset katkeamaan. Ja sitten niin päätettiin lähteä kokeilemaan, että jos VK:n rakentaminen toimii. Mä tykkään niin kun olla itsekseni, olla omissa ajatuksissani. Sitä kautta pystyy aika hyvin latautumaan ja usein niin kun semmoinen vaan hetkeen pysähtyminen. Joskus on kiva lähteä vaan järven rannalle ja kalliolle istuskelemaan ja ihmettelemään. Ja riippumatta ei ole ihan mukana joka reissulla, mutta kyllä se arkena aika usein on matkassa. Se, että vaikka siinä mitään muuta tekisi kuin löhöilisi, niin se on siinä. Mä oon Hannu ja pysähtyminen pitää mun ajatukset liikkeelle.